Tervetuloa kanavalle ja mikä sen kivempaa kuin taas näiden uusien, tai siis poliittisten aiheiden parissa, mitä pikkusen Petteri inhoaa, eli Trump kyseessä ja Trumpin viimeaikaiset jutut. Tervetuloa Petteri. Are you listening? Damn. Juu, morjesta morjesta ja tosiaan siellä USA:ssa ne panokset kovenee niin sanotusti ehkä jopa aika lähellä kirjaimellisesti. On ainakin ollut uhkana semmoinen. Kyllä, kyllä, just tällä tavalla näin. Ja nyt tänään Trump pisti vähän tulta pesään, kun nythän se syyttää presidentti Bidenia ja varapresidentti Kamala Harrisia siitä, että ne junaili jotenkin ja akiteeras tyypit tai sen tyypin niin kuin ampumaan häntä. Näitä demokraatteja tästä iskusta, erityisesti Trump on syyttänyt Harrisia ja Bidenia siitä, että heidän retoriikkansa on lietsonut tämän iskun. Demokraatit taas ovat tuominneet poliittisen väkivallan. Tapahtumapaikkaa vielä vähän tarkemmin. Tästä kuvasta näemme, miten lähelle aseistautunut mies oli Trumpia päässyt. Trump oli välikohtauksen aikana golfradan viidennellä väylällä, mutta missä siellä tarkalleen ottaen sitä ei tiedetä. Joka tapauksessa aseistautuneen miehen ja Trumpin välillä oli matkaa yli 200, mutta alle 500 metriä. Epäillyn aseenpiippu näkyi pusikosta, jonne on suhteellisen helppo päästä. Golfkenttä on sinällään hyvin eristetty ulkopuolisten silmiltä, mutta kevyen verkkoaidan lisäksi esteenä on vain palmuja ja tuuheita pensaita. Miten onnistui Trumpin suojaaminen? Trump oli siis väylällä 5, kun salaisen palvelun agentit havaitsivat epäillyn täällä ja avasivat tulen häntä kohtaan. Osa turvamiehistä oli jo siirtynyt varmistamaan 6. väylän turvallisuutta. Epäilty mies ei tämänhetkisten tietojen mukaan ehtinyt ampua laukaustakaan. Tapahtuman jälkeen Trump kehui turvamiestensä toimintaa, mutta sekä demokraatit että republikaanit ovat arvostelleet presidenttiehdokkaan turvatoimia riittämättömiksi. Aika käsittämätön juttu kaiken kaikkiaan, että kaikkea se keksii. Mä en niin kuin ymmärrä sitä ollenkaan, sitä sen systeemi. Hei, palaan pikkusen siihen, koska kaikki mä ei... Mä itse asiassa otan tässä kohtaa kiinni, kun muut tuli. Joo. Mä näin videon TikTokista joku tällainen näin, niin joku kysyi, missä meidän presidentti on tällä hetkellä? Siitä ei kuulunut mitään. Onko USA tällä hetkellä edes presidentti? On, joo. No, mutta ei ole kuulunut mitään, ei ole näkynyt missä, ei ole kuulunut mitään. Et, niin kuin, on hämmentävä silleen, että mihin se katosi? Mihin joo, se katosi? Siis oikeasti tämä on Trumpistien tekemä kysymys, toi kuulosti täysin siltä. Eli Bidenhan on ollut siellä jossakin... God, the president's okay. I think we got a full report so far. We're down there tonight. But one thing I want to make clear, the service needs more help. And I think the Congress should respond to their needs if they, in fact, need more services. So that's what we're going to be talking about. Are you concerned about the money? They need more personnel. They need more money. What kind of help do you need? I think we need some more personnel. I think they're deciding whether they need more personnel or not. Konferenssissa, missä ne yhdessä oli ja teki jotakin, en muista mikä se oli nyt tästä pari päivää sitten justiin, mutta tämä on Trumpin taktiikka ja Trumpin kannattajien taktiikka tehdä tällä tavalla, mutta jos tuot noin nopeasti YouTubesta katsoo, niin kyllä siellä on enemmän niitä, että minkä takia Trump töpeksi siinä omassa tai siinä vaaliväittelyssä aivan penkin alle ja sen lisäksi sen jälkeen töpeksi lisää. Niitä on kymmenittäin tai satoja siellä. Ihan kiva, että tälleen katsoo vähän niin kuin kärpäsenä katossa tai tälleen, niin kuin, että mitä kaikkea, koska se on, Trump tuo sen värikkyyden siihen hänen omalla olemuksella ja persoonallisuudellaan ja sitten on tämä toinen, ketä on niin sanotusti se fiksumpi osapuoli, mutta silti tämä ei ole taas niinku ihan 3-0 voitto kummallekaan, että tästä tulee varmaan aika jännä homma. Tämä on mielenkiintoista seuraa. Tämä on niinku, vähän sama kuin katsoisi tätä Suomen juttua, että en hirveästi lähde kommentoimaan, kun en kauheasti asioista tiedä, mutta näitä on mielenkiintoista katsella ja seurata. Joo, totta. Ja tästä tulee tasaväkinen systeemi. mä palaan hetkeksi siihen, mitä moni ei tiedä, että
Tai sanotaan näin, että mulla on tilanne semmoinen, että meidän katselijoista tai kommentoijista ja katselijoista yksikään ei ole ollut niin lähellä Trumpia. Minä teen tämmöisen väittämän kuin minä. Eli mä olen ollut 10 metrin päässä Trumpista. Niin me ollaan puhuttu tai joskus aikaisemminkin sun videon läpi. Kyllä, kyllä on puhuttu, mutta kaikki ei sitä tiedä, niin mä nyt sanon sen vieläkin. Ja silloin mä olin valmis ryntäämään, pyytämään nimikirjoitusta Trumpilta, mutta se kerkesi mennä ja vartija ei sano, että ei hän saa mennä tuosta ovesta sisään. Me oltiin Trumpin tornissa kahvilassa ja mun vaimo näki hänet ja sanoi, että juoksepääkki ja otat nimmari siltä. Ja silloin se oli sitä diiliä vetämässä USA:ssa. Se oli 2009 tämän 9-11 jälkeen tämä tapahtui. Mutta on tämä mielenkiintoinen systeemi siinä mielessä, että Trump yrittää, Trumphan sekoilee, mä voin panna jonkun videopätkän tähän, Trump sekoilee siitä, että hänellä on vastassa Biden. When I imitate Joe Biden not being able to find his way off the stage, which happens all the time. No, it happens all the time. I get decimated by the fake news media, and sometimes they say, look, he can't find his way off the stage either. You have these stages, they have like 4 or 5 stairs, usually 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Well, usein. Viimeksi 2-3 päivää sitten sanoo näin, eikä hän niinku tajua siis, koska hän on 1 dementikko, 2 hän olisi halunnut, että Biden on häntä vastassa. Ja nyt hän on se vanhus, ja toisekseen vielä, niin hän ei osaa vastata kysymyksiin, kun häntä kysytään, että miten tämä asia, esimerkiksi yksi asia, mikä mä en suomeksi ymmärtänyt, mitä se on, enkä englanniksi yhtään tajunnut, mutta Trump vielä vähemmän kuin hän olisi pitänyt tajuta, mistä on kysymys, mutta täysin meni pellolle. Luojan kiitos, Biden ei enää jatka. Siitä maa, koska se sekoilu oli jotain täysin omaa luokkansa. Jos sä katsoisit yhtään niitä haastatteluja, mitä väkisinkin näki tuolla netin maailmassa, niin sehän oli ulkona kuin lumijukko. Kyllä, se on totta. Se on totta, joo, kyllä. Mutta että en puolustele Trumpia tässä, mutta siis luojan kiitos. Niin kun, mun mielestä Biden oli valitettavasti vaan vähän jossain muissa maailmoissa. Joo, niin, mutta sä et ole huomannut, nyt kun mä oon seurannut, mä tässä katoin, kun me oli tarkoitus, että ruvetaan katsomaan noita, niin eilen kattelin isoliulan videoita. En yritä tässä Trumpia matkia millään tavalla, mutta jostain syystä kädet viuhtoo Trumpin takia. Kun mä oon niin innoissani tästä asiasta siinä mielessä, Trump sekoilee siis semmoisia käsittämättömiä juttuja, hän unohtaa asioita, hän unohtaa kuka on presidentti missäkin ja kaikki tämmöisiä. Toki Biden teki sitä huomattavasti enemmän ja Biden kompuroi ja Biden käveli sillä älyttömän hitaasti. Trump yrittää näyttää, että mä oon tämmöinen, mä oon maailman mies ja mä kävelen tosta vaan ja nytkin mä kävin golfaamassa ja mua yritettiin ampua ja kaikkea ja silti mä oon täällä hengissä. Mutta tämä on niinku semmoinen, niin kuin mä taisin sulle eilen sanoa, että mä luulen, että USA on vähän semmoinen, että ne jotenkin, niillä on joku ajatusmaailma siitä, että heidän USA on kuitenkin USA, eli puhutaan nyt, että onhan se nyt yksi maailman vaikuttavimmista maista, mitä voi vaan olla isommista, niin heillä pitää olla vahva ja tämmöinen näkyvä persoona johtajana, niin mikä muu siihen heidän mielestä olisi parempi kuin Trump? Kun katsoo sitä meininkiä, että sehän tuo kaikkea, se tuo tietynlaista showta. Mä en sano, että onko se järkeä, mutta toisaalta en mä tiedä, ajatteleeko amerikkalaiset tai USA-laiset järjellä aina näitä asioita. No ei esimerkiksi se mikä siinä se hulluus on, että värilliset tyypit niin kannattaa Trumpia jostain syystä, siis köyhät värilliset kannattaa Trumpia, ja se on aivan hullu homma siinä mielessä, että Trump ei ajaa heidän asiaansa, vaan hän ajaa omaa asiaansa, ja make America great again, ja se tarkoittaa sitä, että rikkaimmille rahaa, se on se pääperiaate siinä, että tästähän siinä on paljolti kysymys, mutta se on semmoinen, siellä on jakautunut. Jos Trump valitaan, niin kansa jakautuu kahtia rajusti. Jos Kamala Harris valitaan, niin sen jälkeen ei ole niin suurta jakoa, paitsi alkaa mellakat, koska Trump kehottaa mellakoimaan, että hänet on ryöstetty vaalit taas kerran.
Niin, kyllä niin kuin kyllä jotain skenaarioa tapahtuu. Niin, Kävi mitä jotain. kävi. Kyllä tässä voi kaikenlaista tapahtua. En nyt viitti sanoa, että toivoisin, että kupsahtaisi Trump pois, mutta on se aivan liian vanha noihin hommiin. Ja sitten, no sanotaan näin, että jos Trump valitaan, mikä ei ole järkevää USAlle, se ei ole järkevää maailmalle, se ei ole missään tapauksessa järkevää Euroopalle, ja voi olla, että ei ole järkevää esimerkiksi Taiwanille ja niin edelleen. Mutta ainoa, mille se on järkevä, on Venäjä ja Putin, koska Trump on Putinin talutusnuorassa. Trumpilla tai Putinilla on jotain videomateriaalia, joka liittyy Trumpiin, jolla se niin kuin, kiristää Trumpia tietyllä tavalla. Ja nämä kaikki näet. Onko tämä videomateriaalista niin kuin jotain puhetta vai mistä tämä on peräisin väitä? Koska mä en ole kuullut ikään. Ei, joo, sanotaan näin, että se on tiedossa, että näin on, mutta sitä ei pystytä suoraan todistamaan, ei pysty näyttämään. Yhdessä kirjassa oli hyvä viittaus siihen. Trump ei ollut Trump, vaan Trump oli Sachs, nimeltään presidentti Sachs. Ja hänelle kävi vähän köpelösti siinä, koska ne tietyt dokumentit paljastu. Mutta siellä on oikeasti, kyllä ne on, siis mä oon niin paljon tutkinut näitä juttuja, että siellä on oikeasti, tämä ei ole salalaittoteoria, vaan siellä on oikeasti materiaalia Venäjällä. Eli siinä on siis tehty semmoinen hunaja-ansa Trumpille joskus, siis ei nyt presidenttikautena, vaan ennen sitä. Ihan pelkästään, että sitä voidaan käyttää. Vähän samalla tavalla kuin, muistatko sä yhtään Viru-hotellista, että siellä oli yläkerran, pari viimeistä yläkerran rakennusta oli, ja sitten ne hienot sviitit, niin ne oli niin sanottua mikrofonisementtiä, eli siellä oli suoraan jokaisessa seinässä oli mikrofoneja ja kameroita, että pystyi tarkkailemaan ja nauhoittamaan asioita ulkomaisten vieraiden niin kuin kustannuksella. Jaa, okei, tämmöinen. Siis sä et ole kuullut siitä, vai? En. Joo, me voidaan joskus jutella siitä lisää, nimittäin se on mielenkiintoinen asia, se koko Viru-hotelli, mä oon ollut siellä silloin, kun se valmistui, niin niiden kirjainten kieppeillä, ja nyt kun jälkeenpäin mietin, niin mä oon ollut näin lähellä joutua Siperiaan, koska mä olin melkein näkemässä sitä, kun niitä mikrofonita piilotettiin sinne seiniin. Ei sitä silloin tiedetty Suomessa, enkä minäkään onneksi tiennyt. Nyt myöhemmin mulla on ollut vavisuttavia kokemuksia, että hitsin vieköön, jos joku politrukki olisi tullut ja pidättänyt meidät siellä sitten. Se oli keskeneräinen silloin vielä se rakennus, paitsi toi ravintola alakerrassa. Mutta joo, pelataan tuohon Trumpiin vielä ja Kamala Harrisiin. Niin, hetken vaan. Trumphan väitti, sen sä kuulit, kun Trump väitti, että tietyssä osavaltiossa niin syö noi haitilaiset syövät toisten kotieläimiä tai omia kotieläimiä, koiria, kissoja ja niin edelleen. Tästä sä kuulit. Niin. Joo. Niin. Tästä sanon sen verran vaan, että mä katsoin eilen muutama video ja useammassa videossa sanottiin, että Trump sekoaa osavaltioissa, että missä osavaltiossa se tapahtuu, missä osavaltiossa hän oli nyt kertomassa tätä asiaa ja niin edelleen. Ja sitten ne sanoivat, että hei, katoppa tuossa, kun yläkulmassa lukee, että ollaan siellä ja siellä, ja Trump puhuu ihan toisesta osavaltiosta. Eli kyllä Trump on todella dementikko myöskin. Hänhän väitti tosiaan, että siinä väittelyssä hän väitti, että tämmöinen on. Toimittaja kysyi, että hetkinen, mistä sä oot tämmöisen saanut? Joo, mä tiedän kyllä, mun kaverit on kertonut. Toimittaja kertoi Trumpille, joka yritti keskeyttää toimittaja, että ei muuten pidä paikkaansa. Hän on kysynyt seriffiltä siitä osavaltiosta ja ei todellakaan ole kukaan ilmoittanut tämmöisistä tapauksista syödään niin kuin näitä. Se on näitä salaliittoteorioita, mihin Trump uskoo. Niin, kyllä toi on niin kuin, no, kaikki on tätä peliä vaalien alla ja se on vaan niin kuin, se on aika hullunkurista, jos rupesi miettimään Suomen presidenttivaaleja ja siellä olisi joku, joka sanoisi, että Oulussa syödään variksi keväisin, niin kyllä. Kuka sitä uskoisi välttämättä. Että, niin, tai tässä oli nimenomaan kotieläinten syömisestä, että varikset ei ole kotieläimiä, mutta että olisi kissoja ja koiria syöty. Kiinassahan niitä syödään. Niin, joo. Kiinassa tämmöistä. Kommentoikaa ihmeessä alas, että Trump vai Harris ja miksi? Niin, toi oli hyvä kysymys. Ilman muuta, että
kumpaa kannatatte ja mikä teidän niin kuin kanta siihen asiaan on, ja jos te pystyisitte äänestämään, niin äänestättisikö jotakin, tai onko teillä ihan yhdentekevää, kumpi valitaan? Nimenomaan juuri näin. Joo, kiitoksia kaikille, ja pistäkää kanavaa tilaukseen, ja mielellään peukkua, se kasvattaa kanavan katsojamääriä, ja sitä kautta saadaan sitten uusia tilaajia, ja kaikki niin kuin pärjää hyvin. Kiitoksia, palataan ja moi. Morjes.